Kyllä jatketaan eteenpäin viimeisenä sokerina Pohjalla Brewster-lentäjästä lentäjänä Lapin sodassa kertoo Aarno Siro ja hän toimi sodan aikana hävittäjälentolaiva 26 ja sitten sodan jälkeen Helsinki-Vantaan lentoasemalla lennonjohtaja. Ensimmäisen Brewsterin
pukesi toi hetkenä tuota ei mennyt Vaalassa ihan tuttu kaveri. Joka tapauksessa se kokeili Vaalan kentällä, yritti laittaa ja se meni siihen posekkoon ja se oli sinne korjaamaton kone. Sitten toinen oli Lindenin Lasselta loppu bensiini ja se putosi kentällä jotain. Ja se loukkaantui aika pahasti ja se makasi siinä paaleella ja sitten tuli Blenheim ja sinne niin sanoi, että pistäkää tämä kaveri äkkiä tuonne Kajaan, niin se on lääkintä armeijan ylilääkärin poika, Lasse Linden. Ja se vietiin sitten tuonne Kajaaniin. Ja mikä mä kerron vielä yhden. Kyllä näitä riittää, mutta mä oon tämmösiä pieniä, että vähän saatte tuntumaan, mitä se on. Sakkarinen Riiska, hänen veli Kalle, se oli kaksoset. Kalle hän kukisti yhden ehkoon Oulunjoella ja siellä. Ja sitten, no se oli aikaisemmin. Ja sitten Reiskalla tuli lähteä. Niin Reiska sanoi, että hän näki unta, Kalle sanoi, että tuu pois nyt. Reiska sanoi, että ei, ja se meni varusvarastolla, otti kompassin varmuuden vuoksi mukaan. Ja hän lensi sitten sitä ennen muoniota, niin yhtäkkiä lähti tuonne ampuilman valjoillaan. Reiska hyppäsi ulos sieltä ja saksmanit yritti hakea, mutta ei ne löytänyt häntä. Niin on siitä sitten, kun oli pieni rako, niin jos sitten Lapi etelään päin siitä tiestä ja no ei hän saa mennä tuonne tunturille perään. Harhaani naaman palanen ja siellä pari päivää se löytyi semmoisen tai metsästäjien joku semmoinen lepopaikka. Siellä oli lahjat tai perheitä, oli sotaa paassa ja ne toimitti sitten Veskan Ruotsiin ja se sai sieltä apua sitten. Ja minä vielä kertoisin, joo, yksi keit vielä kerran teille, niin semmoinen, meillä oli määräys kolmella koneella kiertää muonion kautta ja siitä niin Terromaa tietysti veti ja sitten oli Miettisen Närkkä ja minä olin sitten piti olla oikeus. Mutta siinä kun me valmistin lähteä, niin Saukkasen Kalle tuli, joka mun vanha kaveri otti Tantaminassa aikanaan tehtaalla töissä ja sitten otti kurssilla tämän. Ja nyt hän tuli taas siihen, se tuli mun tykö ja sanoi, että kuule, että hän on saanut, hänen vaimo on saanut pojan ja hän haluaisi mennä Ristimäiseen nyt, kun tässä on näin, että vaihdetaan vuoroa. Mä sanoin, että kyllä se mulle sopii, mutta mitä ei, ei sitten Terromaalla ei ollut mitään vastaan, niin kuin mä otin sitten. Kalle otti ja lähti. Ja mietti sen Närkkä, kun me tiedän, että se oli aika kova rentäämään noin Saksmanin rivistä ja näin. Hän oli tuossa Rovaniemen pohjoispuolella, niin ne kai rupesi siihen vähän hurjaksi ja molemmat ammuttiin Aleksiin. Se rouva sitten lähti Ruotsiin pojan kanssa ja mä tapasin hänet olympialaisten aikana, hän kävi mua tapaamassa ja poika oli semmoinen, ei kansalla suomen sanankaan. Oli ihan ruotsalaisista tullut se poika. Ja tämä leski, niin hänen isä kuoli ennen kuin hänet kastettiin, että isä ei nähnyt häntä ollenkaan. Tai noin se käy sitten. Ja niin ja sitten mietti sen Närkän morsian. Se morsian, joka oli sen, ollut kiivoissa sen kanssa, joka tämän Eppo tuli äänisellä ja kuoli siihen kerran. Tähtäriin, niin sehän toisen pois sen koneen. Että Rouvalan oli toisen kertaan leski nyt.
Mutta eikö tämä nyt riitä tähän alkuun vähän, niin jatketaan pois. Sitten on Pilveveikkojen puheenjohtaja Olavi Kivilja on pyytänyt puheenvuoron. Joo, hyvät ystävät, minä haluaisin lyhyesti vaan Pilveveikkojen puolesta kiittää järjestäjiä, että tämä seminaari on järjestetty. Te luettelette nämä järjestäjät, Suomen ymmärrymisen yhdistys, Suomen sotahistoriallinen seura, yhteistyössä Suomen ilmailumuseon, Keski-Suomen ilmailumuseon, Ilmavoimien ilmatorjuntamuseon ja Syvärannan lottamuseon kanssa. Erikoisesti haluan kiittää päivien juontajia, Kalle Deustia ja Kai Mekliiniä, että he ovat vetäneet tai johtaneet tämän Pilveveikkojen osuuden. Minulle kerran eräs potilas sanoi, että hän ei tykkää siitä, kun se on tätä joku vetää joukkoa, että se on niin kuin kivirekiä vetäisi, että se on joukkojen johtamista. Ja toivon, että tämä ei ole ollut juontajien kannalta mitään kivirekiä vetämistä, vaan se on ollut todella juontamista ja johtamista. Tässähän alun perin oli tarkoitus, että Pilveveikot esittävät vain sellaista, mitä ovat itse kokeneet ja itse nähneet, eikä varsinaisesti sitä, mitä jo yleisesti tiedetään ja voidaan lukea. Ja esittelemät olivat hyvin lyhyitä, tämmöinen kavalkkaadi viime sotien ilmasodasta. Ja sillä tarkoituksella, että jos nyt on tullut esiin jotakin sellaista, joka tarvitsee lisää käsittelyä, niin se jää sitten järjestäjien tehtäväksi. Ja tietysti kaikki ovat havainneet jo, että ei todennäköisesti Pilveveikot eivät kovin monta vuotta enää ole noin niin kuin muistiltaan siinä kunnossa, että tällaista voi järjestää, mutta tällä kertaa vielä mielestäni onnistui hyvin. Kiitoksia järjestäjille. Tähän kysymysvaiheeseen. Mulla on tullut taas tuotu yksi kysymys polttoainehuollosta, joka sodan aikana. Tässä on useampia kysymyksiä. Ehkä semmoinen, mihin joku pystyisi vastaamaan parhaiten Pilveveikosta, on se, että miten se polttoaine loppujen lopuksi, sitten mistä sitä hankittiin, miten se kuljettiin ilmeisesti satamasta jonnekin, mutta sitten kun se oli tullut siinä lentoyksiköllä, niin miten se jaeltiin siellä lentoyksikössä, lentotukikohdissa, konepaikoille. Oliko ongelmia sen käsittelyssä, niin kuin ilmeisesti on ollut, koska kuljetuskalusto ei kovasti paljon tällainen ollut. Ja miten otettiin huomioon tulipalovaaraa ja roskaisuutta ja kondissivettä, koska niissäkin mun mielestä on ilmeisiä jippoja, mitä käytettiin. Pystyykö joku Pilveveikosta vastaamaan? Minä en muista muuta, mutta terveen olin Turussa. Mä olin sinä, ei Turussa, se oli. Jonne tuli kaikki sen ajan, se ennen sotia, sen ajan pensa, joka käsiteltiin siellä jollain erikoisella tavalla. Sen jälkeen se pääsi jakelemaan. Mulle jäi semmoinen käsitys, että sitä ei tuotu, vaan ihan otteeksi, että jossain se käsiteltiin. Jollain tästä siinä oli yksi turkulainen professori, joka johti sitä. Että se oli hänen aatosten mukaan, kun se käsitelti. Joo, ensinnäkin niin yksi semmoinen lisäaine, jota polttoaineisiin sekoitettiin sota-aikana, oli puuspriin, jota tuli meidän selluteollisuudessa. Ja kaikki moottorit eivät sietäneet sitä. Silloin kun mä olin lentostakoulussa, niin jouduin hakemaan 3 smolikkia Parolasta lentokentälle ja vain yksi pääsi perille. Ja
niissä oli tuota, mä en muista mitenkä päin se oli, mutta niissä oli sekä Walter tsekkiläistä Walter Gemma-moottoria että Siemens Haske-moottoria. Ja tuota, jommat kummat jäi puoliväliin, minä olin yksi niistä, joka jäi puoliväliin, sinne tein pakkolaskun. Tämä oli yksi, mutta läheskään kaikki moottorit eivät sietäneet sitä. Sitten se varsinainen ongelma kai oli oktaaniluvun kohottaminen. Ja siinä kai lyijytetraityyli oli se tuota, paras keino. Mutta mitenkä se sitten kenttätukikohdissa jaettiin, se tuli tynnyreissä ja jaettiin tynnyreissä lentueisiin. Lentueiden seisontapaikalle ja sieltä käsipumpulla pumpattiin koneisiin. Et ei se sen kummallisempaa ollut. Kun minä puhuin siitä lentokaluston vaihtamisesta eilen, joka oli se vaihtosirkus silloin 44 keväällä, niin siinä oli muun muassa polttoaineet yksi asia, joka piti ottaa huomioon, koska kaikki polttoaineet eivät käyneet kaikkiin koneisiin. Ja yksi toinen esimerkki oli se, että Brewsteriin oli kehitetty sellainen lämmityslaite, että moottoriöljyn täyttöaukosta työnnettiin sisään sähkövastus, joka piti öljyt lämpimänä. Mutta ei se sopinut mersuihin. Ja kaikkea tämmöistä oli. Nyt sitten lisää kysymyksiä, onko esitettävänä? Jäi vielä tämä äskeri kiinnostavaa se, että oliko sitä rajattomasti käytössä, kun tänä päivänä puhutaan, että totalekki ei saa polttoa. Oliko rajattomasti polttoa? En minä tiedä, mitä merkitsee rajaton, mutta kyllä sitä oli aivan riittävästi. Tosin esimerkiksi silloin kevät-talvella 1944, kun ilmavoimatkin oli asemasodassa, niin ei silloin lennetty. Ja silloin Suulajärvelläkin ruvettiin puhumaan jo siitä, että pitäisi välillä aina lentää, ettei tuntuma menisi. Mutta tuota, kyllä meillä jäi runsaasti käyttämätöntä polttoainetta silloin, kun väli rauhoittiin. Vielä. Lumessa. Joo, mulla on pikkasen kirjoitettu tänne. 3 P:tä ja 1 T:tä. Ja tarkoittaa sitä, että juuri tämä bensa oli yksi. Sitä oli meille Brewstereihin aina riittävästi. Ja niin kuin sanoit, niin lämmitettiin yöllä. Ikään kyllä yksi Brewsterin paloi. No niin, pullo. Mistä ihmeestä te saitte tyhjiä pulloja, eihän lentäjät juo? Millä pulloposti lähti? No joo, se oli huuli. Niin, että hoidatte, että ne on tyhjiä. P3P, pommi. Muistakaa aina, jos haluatte tietoja Käpylän raviradan pommista. Olen ollut paikalla radioaseman hoitajana. Se tuli viereen. Se on siellä raviradan syvyyksissä. 4 metriä on kakku. Ja sen jälkeen on letto. Pojat meni tota myöten sinne. Millä sä kaivat, kun se menee aina täys? Ja Kaikuluotain ilmoitti, että iso on. Ja se täytyy olla iso, sillä kun se oli tutkassa meillä, kun se tuli, tutka värisi. Tutkajohtaja huusi, nyt tulee. Ei muuta kuin nenän radiopöytä ja samasta pöytä heilahti. Hirveä suhina ja tärähdys. Ja sinne meni ja metrin reikä jäätyneessä lumihangessa. Sinne meni ja työnnettiin aamulla keppiä. Mä sanoin, että minä en tule pojat, mutta keppiä saatte meiltä sahaa. Sinne työnsivät eikä mitään löytynyt. Ja nyt ei löytänyt tämmöinen iso purukka. Viimeiseksi tarra eli tee. Mulla on täällä pieniä tarroja. Teidän rakkaat esineet, muun muassa lentopäiväkirja, kaipaa tarraa. Ja tarrassa sanotaan Suomen ilmailumuseo. Tarratkaa muistoesineenne,
jos ette vielä tuo sitä tänne, niin se tulee sitten myöhemmin tänne. Me kaipaamme niitä. Jopa ensi vuonna on eräs näyttely täällä taas yli puoli vuotta, jossa on erikoismuistoesineen mukana. Tuokaa museoon. Sen näkee 25 000 ihmistä vuodessa. Kotona näkee ehkä 5 ihmistä. Kiitoksia. Hyvää joulun alusta. No niin, mä haluan omasta puolestani kiittää kaikkia paikalla olleita mielenkiinnosta ja samoin järjestäjien kaikkia puolesta kiitoksia kaikille ja erityisesti kiitoksia tietysti pilvenveikoille, että teitä on ilo nähdä täällä, että jaksatte vielä kertoa ja puhua. Voidaan nimeittää sitä kaikki, mitä te kerrotte, niin kuin pesusienet, että katsotaan sitten osataanko ja muistetaanko mennään pistää muistiin myöskin kaikki. Tämän, mä olen ymmärtänyt, että nämä päivät on ollut erittäin aikaiset ja ihmiset ovat tyytyväisiä. Ja omasta puolestani toivotan kaikille hyvää joulun odottikin vielä aikaa. Kiitoksia.